Moi kaikki, tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa me katsotaan Tässä videossa me katsotaan kuinka isolle rankille me päästään Zero Build Rankedissa niinku yhdessä pelissä. Ehkä bronze. Mutta ihan sama. Joo. Pitkästä aikaa video. Kato 2 minuuttia tulee Real Duo Cash Cup. Katoos! Vois itse asiassa mennä. 2 minne. Joo. Tai että ei oo duo jonka mennä. Ei oo. Tästä book down, bam bam. Joo. Ei tässä enää voi mitään sanoa, kun mennään matsiin. No, pitäisikö laittaa? Joo, mulla on tosi vähän skinei. Mä en yleensä pelaa tietokoneella, mutta mä pelaan pleikkarilla, silloin mulla on paljon enemmän. Joo, toi on hyvä skini. Ja spikaksi, joo. No niin, vois jo mennä. Ranked Zero Buildi. Mä en oo siis Zero Buildis hyvä. Joo, mun hiiri ei toimi. Mä oon tottunut buildaamaan, joten mä en oo hyvä. Mut tää on siis ränkkiä. Niin. Ja mä oon unranked. Täällä saattaa olla ihan surkeita, kun tää on Zero Build ränkkiä. En tiedä, mutta ei kyllä surkea ehkä. Ton spikaksi on ihan hyvä, hieno, mutta... Tai siis hyvä. Eiku skini on siis aika tryhardi, mutta... Ei se muuten varmaan oo tryhardi. Että joo. Mä en oikeesti tajua, miksi mä menen Zero Buildia. Joo. Voitais ländätä Restodi. Se on ehkä ihan paras ländi, mihin voidaan tällä hetkellä mennä. Aika mala. Mitä mieltä ootte? Laittakaa like tälle videolle, jos mä teen jouluspessun tai Halloween-spessun. Ja siellä, samalla kun ootte siellä alhaalla, niin tilatkaa se kanava, koska koitetaan saada, tai siis itse asiassa tarinan muutos, tai siis ei suunnitelman muutos. Jos mä saan 10 tilaajaa, niin mä teen jonkun spessu. Mutta joo, jonkun spessu. Joten please, tykätkää tästä videosta ja tilatkaa se kanava. Ei kun mä olin hakkaamassa Raksaa, mutta enpä hakkaakaan. Ei jumala, mä oon niin surkea tässä pelissä. Mä en osu mitään enkä osaa ampua mihinkään. Enkä hyödytä mitään missään pelissä. Hei, kato, mulla on 3 isoa. Joo, hupsista keikkaa. Okei, 250 HP. Se on napsuu. Se on napsuu. Se on hyvä. Hyvät HPt. Eikö tän Restodi mukaan tänne Restodiinhan ländäs aika paljon. Mut missä ne on? En mä kyllä haluais tietääkään, koska mä kuolen varmaan niille. Ei vitsi, mä olin taas hakkaamassa Raksaa, mutta enpä hakkaa. Missä täällä nyt on kaikki vihult? Hei, tossa oli Jukspase. Sprintta!
Onks täällä vihu? Onks täällä vihu? Joo, ei täällä missään varmaan edes oo vihu. Eiks tehän näitte varmaan, että tuossa ilmassa glaidas äsken silloin ländästä. Ois tänne pitänyt ländätä joku, mutta eipä siinä ländännytkään. Hei, täältä palaa. Tai ammutaan. En mä näe mitään. Mä vähän pelottaa, kun nää saattaa olla mua vastaan hyviä ja mä oon ihan botti. Mä oon pelannut niinku 2 viikkoa nyt putken ohjaimella, niin nyt kun näppikselle hiirelle palaan, niin ei oikein, hei. Hyvä aimi. Erittäin hyvä aimi mulla. Jäi. Mä en tossakaan varmaan niinku melkein osunut yhtään. Ja älkää ihmetelkö, miksi mä käytän tätä turrettia. Mä en osaa muuten pelaa ilman tätä turrettia Zerobuildia. Mä sain yhden tapon. Niinku, ja on vielä 58 pelaajaa. Mä en löydä vihuja, hei, kuva, kato, siinä on vihu. Kerran mä pikkaan tää. Pysähy! Jäi. Hei, toi on parempi. Oi vittu. Niin. Hei, come on. Missä tää on chest? Eikö siis vihujaa? Onko mä ainoa täällä pelissä? Hei. Ette tappele ilman mua siellä. Mä en pysty edes juosta. Ette tapele ilman minua. Älkää tappako toisiaan, mä haluan teistä tapot. No niin, nytpä voi hypätä. Joo, mistä täällä? Tuolta ammutaan. Tossa niinku 1 vihu 3 vihun keskellä. Eli 1 tyyppä 3 tyypän keskellä. Jäi. My eye is so good. Mä varmaan kuolen tulla. Enpä kuolekaan. Okei, miten mä äsken luulin, että nää on jotain hyviä? Ei näis varmaan oo se. Jos nää menis buildilla, ei näis varmaan oo se tuplia vettä. Joo, ei siellä oo mitään. Hei, vähän matan aamut kyllä. Ai jumata, se ei voi puillata.
Missä täällä nyt tapellaan? Ei kuaa. Minun tappo. I'm bot. I'm bot. I'm bot. Osuin kaikki. Ihan selvästi. Mitä tää yksi hommaa? Ei jumatara, karkuu. Pysähy! Pysähy lain nimessä! Teit rikoksen, kun lähdit karkuun. Jäi. No niin, enköhän mä pääse edes bronze 3. Ei tuolta mä voisin ottaa muuten movementtia. Vai onkohan täältä jo otettu ne? En tiedä. Vai onko se sitä edes auki vielä? Hei, miksi tonne ei pääse? Sinne ei pääse vissi. Mä pahoittelen, että mun äänenlaatu ei ole hyvä. Mä en voi sille mitään. Tai no voisin, jos mun... Mä editoin nämä videot. Kapkutilla. En mä jaksa millään muulla. Niin. Joo, tää on joku hyvä. Omakaa. Eipä ollutkaan. Omakaa. Parhaat luutit. Ai että. Tanssitaan sille vähän. Okei, mä oon nyt taas Ruinedissa. Kato, nyt osuu kaikki. Ja kehenkään ei osunut. Tuolla on joku. Venä. Kato. Omakaa ei siis ollut ketään. Ja joo, jos haluatte, koitaan saada tähän videoon 10 tai 5 tykkäystä. Tai 5 tykkäystä. Niin jos mä saadaan 5 tykkäystä ja 10 tilaajaa, niin mä teen spessu. Tai jos me saadaan tähän 5 tykkäystä, niin se olisi aivan mahtavaa. Ja se saatais 10 tilaajaa, niin sitten me mä tekisin Halloween spesiaali. En vielä tiedä mikä se on, mikä se olisi. Mutta vaikka saattaa olla tunnin video. Jotain. Tunnin Forti ehkä. Tai Mine. Tai Supermarket Dodger. Tai Sea of Thieves. En mä tiedä. Tai jotain. Missä tää on niinku kaikki vihut? En oo ikinä nähnyt näin hiljasta. Lobbia, en oo ikinä nähnyt näin hiljasta lobbia. Hei. Voiko tää nyt simuloida, hei Venä? Mikä? Venä. Mulla on toi medaljonki. Voiko kattoo missä ne pelaajat on? Medaljonki.
Jäi! Istu! Istu alas! Istu, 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 istu alas. Ja sitten duumitsesti. Istu! Istu! Istu, pikkupoika, istu! Istu isän polveen. Niin sinulle tulee selkeä, kun olet niin huono lapsi. Että jos sä paisit vaan forttia ja sitten sun suusta tulisi kirsana. Sitten sit sun iskä on siinä ovella silleen katsomassa silleen mitä. Sitten se on silleen, istupa tähän isä polveen ja sitten minä lyön sinua selkään ja sitten sä sanoisit vaan, että no siitä vaan ja sitten se lyö täysiä ja sitten sä räjähät silleen. Se olisi aika hauskaa. Tai no ei se olisi hauskaa, jos mulle kävisi sille, mutta se olisi hauskaa, jos jollekin toiselle. Mitä mä jäppää aina? Mä en osaa puhua vitsit oikeesti. Halamari, joo mun botti tappaa ton. Osaatko tää tappaa sen vihu? Jumala. Et sä lähde karkuun. Sä vihu aika tyhmä, tää koittaa lähteä mun karkuun. Et stiilaa sitä. Mä tapan nää molemmat tästä. Et lähde karkuun. Sielläkin on tää machine. Joo, ja selkään. Ja mun haulikko ei ammu. Jäi. Onko se muka tossa? Ei se varmaan oo tossa. Se oli maaginen klutsi. Siinä mennäs käydä käpelösti. Tuollakin on vihu jossain. 13 tappoa. Ihan hyvä tämmöseltä botilta. Kumpa menis puskee? Mennään tänne. Tuolla kuitenkin alamäki tuolla niin. Ei sinne jaksa mennä. Toivottavasti tulis voitto, niin katsotaan jos paljon tässä plussais. Mut siis tästä mun videosta niin tulee varmaan 1000 tuntia pitkä. No ehkä 13 minuuttia. Oh my god, mikä aimbotti. Oh my god, mikä aimbotti. Hei, mä voisin saada 20 pommia. Jos mä stiilan nää kaikki tapot. Osuu! 3-3. 3-3. Ei vitsi, mä en osu. Joo. Älkää tappako toisianne. Mä tuut sinne. Mä tapan to. Jäi! Yes! 20 pommi. Yes! Meneekö 20 pommi rikki? Menee ehkä. Jos mä voitan, niin menee. Tai sit 19. En tiedä. Mitäs löytää nyt ne vihut? Missä ne on? Mä en halua, että ne tappaa toisensa, koska
Mä haluan 20 pommin tästä. Ei juma. Hei, mä menen tänne vuorelle spottaamaan. Se oli botti. Joo bro, what? Missä nää kaikki vihut on? Okei, ei ollut tällä alueella. Siis mitä hitsiä? Mitä mieltä ootte muuten, että Chapter 2 tulee takaisin kuukauden ajaksi? Tosin, mutta silti. Hei, tuolla on yksi. Niin mitä mieltä ootte? Ui vitsi. Okei. Tappo. Onko tappo? On tappo. Nice. 20 pommi menee ehkä rikki. Ehkä paukkuu 20 pommi siihen. Where are you? Hei, siellä! I see you! Joo, toi on botti! Ei paukka. Tai siis sen aimi ei oo mikään botti. Hei, miksi tää hakkaa itsestään? Noniin, nyt se ei hakkaa enää itsestään. Tän aimi ei oo mikään huono. No ei oo munkaan. No on. Jätää veden puskaan. Noniin, mä tuun puskee! Siitä täydet. 200. Ja mitä? Kato. Hehe. Hehe. Täällä. Joo! Hei, katsopa sai tuon eeppisen pikaksen tuolla yläkulmassa. Tuolla tuon eeppisen pikaksen. Jos mä pääsen tästä. Mun pitäis päästä kyllä Silveri ainakin. Silver 1. Oisko? 20 tappoa. Voittoa. Bronze 3. Kuinka vähän tästä pelistä voi plussata? Ei jumala. Ei jumala chatti. Joo, mutta tää video vois olla nyt tässä. Ja hei, täällä on Real Duo Cash Kappi PC:lle menossa. Nähdään seuraavalla kerralla. Moro!